Okei, tervetuloa ja oikein mukava päästä kertomaan influenssasta. En ota ihan tätä, niin kun, tosiaan itse toimin THL:ssä infektiotautiosastolla erikoistutkijana virusinfektiot yksiköstä ja mun vastuualueena on toimia niin kun seurata influenssavirus ja muiden hengitysten ja virusinfektioiden esiintymistä Suomessa ja toimin Suomen kansallisen influenssakeskuksen vastuuasiantuntijana. Mä en lähde tätä erikseen käsittelemään maahanmuuttajia ja niiden kannalta, koska influenssa nyt on joka talvinen ongelma ja se vaihtaa paikasta toiseen vuoden ajan mukaan ja siinä mielessä se koskettaa meitä kaikkia niin turvapaikanhakijoita kuin meitä ihan kotosuomalaisia. Eli riski sairastua silloin, kun epidemiakausi on päällä, niin on kaikilla. Jos katsotaan, mikä on influenssan tautitaakka, tosiaan epidemioita esiintyy vuosittain. Pohjoisella pallonpuoliskolla meillä on talvikuukausina, eteläisellä pallonpuoliskolla lähinnä meidän kesäaikana, mutta vastaavasti se on heidän talviaikaa. Meillä yksittäisiä influenssatapauksia tavataan Euroopassa ja Suomessa niin syksyllä ja kesäisin. Mutta ajoittain sit saattaa ilmaantua tämmöinen täysin uudenlainen virus, jota kohtaan väestölle ei ole minkäänlaista suojaa. Ja kun tämmöinen uudenlainen virus lähtee leviämään ja saa kyvyn lisääntyä ihmisissä ja siirtyä ihmisestä toiseen, niin se saa hyvin nopeasti mahdollisuuden levitä ja siirtyä mantereelta toiselle samanaikaisesti, jolloin puhutaan semmoista laajasta epidemiasta eli pandemioista. Ja tästä meillä ei ole kuin se 6-7 vuotta taaksepäin mentiin, kun sika-influenssapandemia oli maailmalla. On arvioitu, että WHO:n arvio on, että noin 5-10% aikuisista sairastaa vuosittain influenssainfektion ja 20-30% lapsista. Yleensä suurin osa terveistä aikuisista toipuu taudista noin 1-2 viikossa, mutta sitten osalle toki on mahdollista, että syntyy tämmöinen vakavampi, jopa sairaalahoitoa vaativa taudinkuva ja joillakin pienille osalle saattaa johtaa jopa myös kuolemaan. Erityisen alttiita tämmöisille vakaville taudinkuville on vanhukset ja pienet lapset sekä tiettyjä perussairauksia sairastavat henkilöt. Ja näillä esimerkiksi saattaa olla niin, että kun he sairastaa sen influenssainfektion, niin heillä se pahenee se perussairaus, tulee erilaisiin jälkitauteihin, jotka saattaa jopa tosiaan vaatia sairaalahoitoa tai johtaa jopa kuolemaan. Ja tässä mielessä rokotukset ja muut ennaltaehkäisevät toimet on erittäin tärkeitä. No, influenssan oireet varmasti kaikille tuttuja. Yleensä alkaa korkealla, nopeasti nousevalla korkealla kuumeella, kuuluu lihassärkyy, voi olla myös nivelkipua, päänsärky ja yleinen semmoinen huonovointisuus. Monesti sitten tämän kuumeen vähän jo laskettua, niin alkaa vasta esiintyä yskää ja kurkkukipua, mutta ei suinkaan voi olla jo aiemmin, oirekuva on hyvin vaihteleva, mutta nuo ensimmäiset kuumea lihas ja yleinen huonovointisuus on hyvin tyypillisiä influenssan oireita. Lapsilla saattaa toki esiintyä myös vatsakipua, oksentelua ja jopa ripulia. Influenssavirus tarttuu pääsääntöisesti kyllä pisaratartuntana, mutta myös kosketustartuntana. Eli kun yskitään ja aivastetaan ja kosketaan käsillä ja nenäliinoihin ja muihin, niin meillä on hyvä mahdollisuus tartuttaa se seuraavaa henkilöä. Virus ei säily kaikissa pinnoilla ihan yhtä hyvin, mutta monesti siinä, kun viruksella on sitten ympärillä limaa, niin se viruksen kyky säilyy elinkykyisenä on huomattavasti parempi tässä tämmöisenä kuin että se olisi ihan paljaltaan. Itämisaika influenssalla on noin 1-7 päivää, muutama päivä yleensä on se normaali. Ja todellisuudessa me voidaan tartuttaa influenssaa jo ennen kuin meillä on varsinaisesti oireita. Ja suurimmillaan tätä virusta esiintyy ylähengitysteissä niin 1-4 päivää siitä, kun oireet on alkanut. No, influenssan ehkäisyssä ihan ehdottomasti ensisijainen keino ennaltaehkäisyssä erityisesti on rokotus. Mutta toki meillä on kausia ja kun meillä kiertää niin useita eri influenssaviruksia samanaikaisesti, niin meillä saattaa joku niistä viruksista olla niin, että se kiertävä virus ei täysin vastaa rokotteessa olevaa virusta. Ja tällöin on hyvä muistaa se, että
se ei tietenkään poista sen rokotteen tehoa niitä muita viruksia kohtaan, mutta että silloin joskus on syytä sitten ottaa antiviraaliset lääkkeet niin kuin tässä rokotuksen tueksi, ja myös toki sitten siinä tapauksessa, jos on epäily, että tämmöinen tauti, influenssainfektio saattaa tälle sairastuneelle potilaalle johtaa niin kuin vakavampaa taudin kuvaan, niin myös sitten influenssainfektion hoidossa ja toki myös joskus myös ennaltaehkäisyn kannalta. Ja varsinkin siinä vaiheessa, kun epidemia on päällä, niin erityisesti niin kuin yleensäkin tartuntataudeissa, niin hyvä käsihygienia on ihan ehdoton. Sillä pystytään ehkä jonkin verran vähentämään sitä riskiä sairastua influenssainfektioon. Ja kiinnittää huomiota yleensäkin yskimis- ja aivastamiskäytäntöihin, eli joko yskiä aivastaan nenäliinaan, hihaan tai jollakin muulla tavalla niin, että estää niiden pisaroiden leviämisen. Ja kyllä suosittelisin itse ainakin, että kun on epidemiakauden aikana, toki se ei ole varsinkaan mahdollista, jos on perheenjäsen kipeä, mutta niin yleensä läheistä kontaktia hengitystä ja infektion sairastuneen kanssa ja välttää yleensäkin kättelyä. Ja jos esimerkiksi lähipiirissä on sairastunut, niin silloin kiinnittää erityisen paljon huomiota siihen käsihygieniaan. Ja jos itse sairastuu, niin ensisijainen tietysti, että hoitaa itsensä, mutta muistaa sen, että ei lähde liian aikaisin liikkeelle, koska näin välttää sen, ettei tartuta sitten muita. No, influenssaviruksia, niitä on tosiaan kolme eri tyyppiä, influenssa A, influenssa B ja influenssa C-virus. Influenssa C-virusta ei juurikaan puhuta, se ei juurikaan, tai ei oikeastaan aiheuta ollenkaan epidemioita, sitä esiintyy lähes ympäri vuoden. Ja sen aiheuttamat oirekuva on hyvin lievä hengitystä ja infektio ei ole sillä tavalla suinkaan samalla tavalla tämmöinen vakavia taudinkuvia ja epidemioita aiheuttava kuin taas influenssa A ja B-virus. Influenssa A-virukset on lähinnä niiden tämmöinen luonnon reservuaari on vesilinnut. Erityisesti niitä esiintyy lokeissa, sorsissa ja ankoissa ja hanhissa, erityisesti Aasian vesilinnuista. Ja sieltä sitten niillä on mahdollisuus muuntua sen verran, että niillä on mahdollisuus infektoida myös ihminen. Mutta se, että meillä on myös ihan ihmisille spesifit influenssa-A-virukset. Influenssa-B-virus on lähinnä tartuttaa ihmisiä. Influenssa-A-virukset jaetaan niiden viruksen pinnalla olevien, tuolla näkee tuollaisia piikkiä, siinä on kahden erilaisia proteiini, tämmöisiä pintaproteiinipiikkejä, hemagglutiinin ja neuraminidaasi, josta tämä H tulee siitä hemagglutiinista ja neuraminidaasi on N, niin ne jaetaan niiden ominaisuuksien perusteella. Ja tällä hetkellä tunnetaan hemagglutiiniproteiinista tunnetaan 16 erilaista muunnosta ja neuraminidaanista 9. Ja näitä kaikki on todettu, erilaisia tämmöisiä virusmuunnoksia on todettu näillä vesilinnuissa. Sen lisäksi tuossa 2009 ja 2010 löydettiin kahta erilaista influenssavirusta lepakoista, ja sen takia ne oli H17N10 ja H18N11. Ne on influenssaviruksia, mutta niiden toiminta on pikkusen erilainen kuin tämä, mitä on näissä totuistuissa influenssa-aviruksista. Ihmisillä epidemioita aiheuttaa ja tartuttaa vain influenssa-AH3N2 alatyypin virukset ja H1N1 virukset. Influenssa-B-viruksesta tunnetaan sitten taas vastaavasti kahta eri kehityshaaraa edustavia viruksia. Ne on 2000-luvun jälkeen kiertänyt samanaikaisesti ja siinä mielessä ne on myös ne, jotka niinku ihmisiä tällä hetkellä epidemioita aiheuttaa. Satunnaisesti meillä sitten on, todetaan maailmalla aina näitä lintuinfluenssatartuntoja. Lähinnä mitä nyt on enemmän todettu on näitä H5N1, joka on nyt aika paljon noissa Egyptissä on todettu, ja sitten H7N9 Kiinassa. Sen lisäksi myös koko ajan raportoidaan erityyppisiä lintuinfluenssavirustartuntoja, jotka on ihan yksittäisiä erilaisilla näillä hemagglutiinineuraminidaasikombinaatioilla. Mutta nämä on ne, mitä nyt tällä hetkellä varmasti niin kuin jatkuvasti on välillä esillä jopa mediassa. Mutta todellisuudessa itse tautitapauksia meillä ei ole mitään epidemioita aiheuttanut missään maailmalla.
ja tautitapauksia ei ole yhtään todettu Suomessa. Ihan yksittäisiä semmoisia tapauksia myös muualla todettu, että missä se on siirtynyt perheenjäsenestä toiseen, mutta käytännössä ne on niin kuin aina infektoinut vain yhden ihmisen, ja siinäkin on yleensä kyse ollut siinä, että henkilö on käsitellyt sairastunutta lintua ja sitä kautta saanut infektion. No, kuten sanottu, niin influenssaviruksilla on erittäin tyypillistä. Ne on erittäin muuttuva virus, ja se perustuu siihen, että ja erityisesti siinä kaikista muuntuvin osa on tämä hemagglutiniiniproteiini, myös tämä neuraminidaasi, mutta se mihin se perustuu, se influenssaviruksen muuntuminen, on se, että sitä mukaan kun se lisääntyy meissä ihmisissä ja eläimissä yleensäkin, niin siinä tapahtuu sen lisääntymisen aikana jatkuvasti niin sanottuja pistemutaatioita, eli se koko ajan muuntuu, sillä ei ole sellaista korjausentsyymiä, mikä meillä on, ja sitä kautta silloin on mahdollista niin kuin kiertää sitä, mikä väestössä on muodostunut immunisuoja. Ja toki tämä, siis, tämä väestön immuniteetti myös ohjaa sitä, että se ohjaa niitä semmoisia muunnoksia sieltä nousemaan, joita vastaan meille ei ole suojaa ja aiheuttamaan sitten epidemioita. Eli tämä jatkuva muuntautuminen mahdollistaa sen, että meillä on nämä jokavuotiset epidemiat. Mutta influenssaviruksella on toinen, minkä se on myös pystyy käyttämään hyväkseen, sen perimä on jaokkeellinen. Silloin kaiken kaikkiaan perimä tämmöinen, ja jokainen näistä jaokkeista koodaa yhtä tai kahta proteiinia. Ja kun sitten samaan aikaan saman solun infektoi kaksi eri influenssavirusta, niin on mahdollista, että syntyy täysin uudenlainen virus, jolla on täysin uudenlainen geeniyhdistelmä ja sitä kautta täysin semmoinen virus, jota kohtaa meillä ihmisille ei ole suojaa. Ja näin syntyy tämmöisiä reasortanttiviruksia, jotka voi sitten aiheuttaa jopa pandemian. Tai sitten voi olla juuri näistä linnuista siirtynyt virus, jossa tapahtuu muuntautumista sen verran, että se pystyy lähteä lisääntymään ihmisen hengitystie- ja epiteelisoluissa ja sitä kautta ja siirtymään vielä hyvin ihmisestä toiseen, jolloin silloin mahdollisuus saa lähteä aiheuttamaan sitten jopa pandemian. Viime vuosisadalla maailmaa on koetellut 3 pandemiaa, joista on niin kuin riittävästi tieteellistä tutkimusnäyttöä. Siellä on Espanjan tautivirus, Espanjan tauti 1918, aasialainen 1957 ja 1968 H3 ja toi hongkongilainen. Nämä pandemiavirukset on aina influenssa-A-viruksia. Espanja, mutta myös sitten on historiallista kuvauksia, että myös ennen 1900-lukua olisi esiintynyt pandemioita, mutta niistä ei ole tämmöistä riittävää tieteellistä tutkimusnäyttöä. Espanjan tautiviruksessa oli täysin kyse siitä, että on päätelty, että se virus, joka aiheutti Espanjan taudin, oli täysin linnusta peräisin oleva virus, joka hankki ominaisuudekseen sen, että se pystyi lisääntymään ihmisissä. Sen sijaan aasialainen vuonna 1957, joka syrjäytti sitten Espanjan tautiviruksen, otti osan perimästään täältä Espanjan tautivirukselta, mutta 3 geenin osalta hän otti sitten sai perimää linnuilta. Vastaavasti sitten vuoden 1968 hongkongilainen otti osan perimästään tältä ihmisiä infektoineelta Aasia-pandemian aiheuttaman jälkeläisviruksilta ja osan sitten taas lintujen influenssaviruksilta. Eli näin on menty eteenpäin aina. Tuolla sitten nämä yleensä aina on käynyt niin, että pandemian aiheuttanut virus on sitten syrjäyttänyt edeltäjänsä. Sen sijaan sitten vuonna 1978 puhutaan moskovalaisesta, se ei luokiteltu pandemiaksi, koska todellisuudessa se virus, joka täällä sitten tuli 1977-1978, niin oli hyvin samankaltainen kuin tämän Espanjataudin jälkeläisvirukset täällä ihan loppuvaiheessa. Ja siitä lähtien on sitten ihmisiä infektoinut rinnan 2 erilaista influenssa-alatyypin virusta. Vuoden 2009 ilmaantui sitten tämä sika-influenssa, joka on niin kuin siasta peräisin oleva virus, joka sitten sai ominaisuudekseen sen, että se pystyi lisääntymään ihmisestä. Ja käytännössä sen jälkeen ei näitä vanhoja H1N1-alatyypin viruksia lähtetty. Ja se, minkä takia tässä nyt, kun monesti varmaan mediassa näette, että siellä lukee se PDM09, niin se on vain sen takia, että kuten huomaatte, aikaisempi H1N1-alatyyppivirus, ne on hyvin erilaiset, ne on täysin erilaiset, niitä ei voi, ne niin kuin eriytyy niin täysin erillä, niin halutaan erottaa se, että tämä
mikä nyt tällä hetkellä ihmisiä infektoja aiheuttaa meillä vuosittaisia epidemioita, on juuri tämän pandemian jälkeläisviruksen. Siitä se PDM09, mitä sitten paljon käytetään. Koska tietyllä tavalla se sikainfluenssa, joka on kansalaisille tuttu termi, niin haluttaisiin siitä, kun se ei ole se virallinen nimi, ja siinä aina yhdistetään se silloin siihen pandemiaan ja sen vakavuuteen. Ei pidä väheksyä toki sen taudin kuvaa, mutta se on tällä hetkellä ihan vastaava kuin tämä H3N2, joka on myös pandemian jälkeläisvirus. Ne on molemmat tällä hetkellä normaaleja kausi-influensseja, jotka kiertää jatkuvasti ja tulee varmasti kiertämäänkin vielä tulevaisuudessa. Miten tätä influenssaa sitten seurataan? Influenssan seuranta on tämmöistä kansainvälistä yhteistyötä, jossa näillä kansallisilla influenssakeskuksilla on hyvin tärkeä osuus. Ja näitä kansallisia influenssakeskuksia toimii lähes 150 kappaletta semmoisessa 113 maassa. Ja näiden kansallisen influenssakeskukset seuraa omassa maassaan epidemiatilannetta, seuraa minkä tyyppisiä viruksia kiertää kussakin maassa ja raportoi siitä sitten WHO:lle ja Euroopan tapauksessa myös raportoidaan Euroopan tautikeskukselle. Ja sen perusteella, mitä ne saa sitten näiltä kansallisilta influenssakeskuksilta tietoa epidemiologisista ja virologisista tilanteista kussakin maassa, niin asiantuntijaryhmä antaa rokotussuosituksen 2 kertaa vuodessa erikseen pohjoiselle ja eteläiselle pallonpuoliskolle. Tässä on influenssatilanne maailmalla. Ja tässä tämä hyvin kuvaa sen, että tämä rakentuu, tämä kuva tehdään noin 2 viikon välein. WHO julkaisee tämän kuvan, missä on eri vihreän sävyyn kuvaa sitä influenssa-aktiivisuutta. Ja kuten huomaatte, niin eteläisellä pallonpuoliskolla tällä hetkellä ei ole juurikaan influenssa-aktiivisuutta. Sen sijaan täällä pohjoisella pallonpuoliskolla on. Ja sitten useimmiten tropiikissa päivän tasaajan alueella, niin tämä influenssakausi, siellä ei ole tämmöistä niin kuin selkeää epidemia kautta, vaan sitä influenssaa esiintyy läpi vuoden, erityisesti niiden talvikausina, tai ei kun sadekausina. Sitten tässä näkee myös sen, että kuinka eri maissa näiden virusten suhteet muuntuu. Täällä on eri sinisen sävyyn on kuvattuna influenssa-A-virukset ja B-virukset. Eli jos tämä on viime kausi, eli meidän viime kesä, niin mitä siellä oli silloin? Siellä oli hyvin vahvasti pandemista virusta, oli esimerkiksi Australiassa ja monissa muissa. Mutta kun tullaan nyt tänne pohjoiselle pallonpuoliskolle, tämä on muuttunut tässä koko ajan. Täällä oli alkuun hyvin vahvasti niin kuin Euroopassa oli niin kuin sinisenä, kunnes nyt kun epidemia on edennyt ja influenssa B on selvästi ottanut Euroopassa vallan influenssa A:lta, niin nyt alkaa myös esiintyä suhteessa enemmän influenssa B:tä. Mutta tämän te löydätte, voitte seurata maailmantilannetta, löytyy tuon linkin takaa. Tässä on vaan minkä takia me tehdään, eli me pyritään seuraamaan epidemian etenemistä alkua ja se, että vertaamaan, että miten hyvin rokotevirukset ja kiertävä virus vastaa toisiinsa ja tunnistamaan mahdolliset tämmöiset epätavalliset influenssavirukset, joilla voisi olla niin kuin epidemiologisesti merkitystä seuraavaa kautta ajatella. Ja yleensäkin seurata vakavia ja mahdollisesti niitä tekijöitä, mitkä vaikuttavat vakavalle taudinkuvalle ja arvioida rokotteen tehoa ja tautitaakkaa. Me toteutetaan se sillä, että meillä on tämmöiset sovitut anturipisteet, jotka toimittaa meille tietystä influenssan kaltaista tautia sairastavista potilaista hengitystä ja eritennäytteitä. Ja näitä meillä on siis avohoidon puolella, että tehohoitoyksiköt toimittaa. Sitä kautta me sitten tutkitaan, minkä tyyppistä virusta liikenteessä. Käydään vähän sitten tätä mennyttä kautta, tai vielä tämä kausi on vielä käynnissä. Me saadaan avohilmosta influenssan kaltaisen täydin takia niin kuin tehtyjä influenssaterveyskeskuskäyntejä. Sen perusteella meillä on mahdollisuus seurata, että miten lähtee lisääntyä. Tämä kausi oli erittäin poikkeuksellinen siinä, että se alkoi poikkeuksellisen ajoissa. Me oltiin jo ennen joulukuun alkua, me ylitettiin tämä epidemiakynnys, joka on tässä keltaisin katkoviivoin. Ja nämä terveyskeskuskäynnit influenssan kaltaisen taudin takia lisääntyi ihan hyvin lyhyessä ajassa ja hyvin voimakkaasti. Eli todellisuudessa me nähtiin näitä ilikäyntiä terveyskeskuskäyntejä hyvin paljon lyhyessä ajassa ja lähes koko maassa samanaikaisesti. Ja kuten huomaatte, niin tämä
oli hyvin poikkeuksellinen. Täällä on edellinen ollut tämmöinen 2011-2012 kausi, joka on mennyt lähes samalle. Me tultiin sieltä hyvin nopeasti sitten myös alaskin, mutta me ei olla ihan kokonaan. Ja tämä ilmeisesti, että tässä mennään pikkusen tämmöistä, niin johtuu siitä, että meillä on nyt vielä influenssa B:tä kohtalaisesti. Meillä ei ole mikään vastaavanlainen kausi kuin viime kausi. Influenssa B:tä oli hyvin paljon, mutta meillä on kohtalaisesti sitä. Ja sen takia tämä ei varmaan ihan täysin ole mennyt alas, koska se kumminkin aiheuttaa sitä influenssan kaltaista tautia. Tässä on vastaavasti tehty niistä terveyskeskuskäyntien perusteella niin levinnäisyyskartta, miten tämä influenssa-aktiivisuus levisi. Ja kuten huomaatte, täällä viikosta 3 alkoi ja 4, 5, 6 ja 7, 8, niin koko maa oli lähes punaisena. Ja tämä punainen on niin kuin se, että influenssa-aktiivisuus on korkeata ja sitten tuommoinen anilinen punainen, se on hyvin korkeata joissakin sairaanhoitopiireissä. Tässä on tartuntatautirekisteriin tehdyt käynnit tai ilmoitetut laboratoriovarmistetut tapaukset. Ja jos katsotaan niissä, niin huippuviikot saavutettiin tuossa viikolla 3-7 influenssa A:n osalta. Ja viikosta 10 lähtien, täällä on mustalla tämä epidemiakausi kuvattu, niin viikosta 10 lähtien influenssa B-tapausmäärät on ylittänyt. Me ollaan käytännössä todettu noin 4000 tapausta enemmän kuin, niin kuin laboratoriovarmistettua tapausta, mitä on niin kuin aikaisemmin viime kaudella. Tämä pitää muistaa, että tämähän ei ole kuin ihan minimaalinen osa siitä, mitä todellisuudessa meillä niitä tartuntoja on, koska harvempi menee lääkäriin ja sitten vielä kun mennään lääkäriin, niin harvemmasta otetaan ne varmistustesti, että on kyseessä oikeasti influenssa. Mutta tämä kuvaa kuitenkin sen, että tämä kausi on ollut erittäin ankara ja hyvin voimakas ja meni hyvin nopeasti läpi koko Suomen. Mä en tätä rupea tarkemmin. Influenssan sitä muuntumista tutkitaan geneettisesti ja sitten tutkitaan itse sen antigeenisiä ominaisuuksia. Näissä on vaan tässä tämä sukupuu, millä on tehty, että kun on tehty tutkimuksia geneettisiä, niin mä vaan kerron, että voitte itse katsoa, niin nämä vaakasuorien janojen pituus on verrannollinen siihen, kuinka paljon se virus eroaa, eli niiden mutaatioiden määrään. Punaisella on aina pantu tai sinisellä on niin kuin pantu rokotevirus riippuen siitä, ja sitten täällä on niin kuin ne, mitä nyt on tähän mennessä tutkittu. Eli jos katsotaan kaikki nämä, mitkä tällä hetkellä Suomessa on kiertänyt, influenssavirukset, niin valtaviruksena meillä on ollut pandeeminen influenssa A-virus. Se on kuulunut tämmöiseen uuteen geneettiseen ryhmään 6B1, joka kuitenkin on, vaikka se niin kuin täältä näyttää hyvin kaukana näyttäisi olevan tästä varsinaisesta rokoteviruksesta, joka oli silloin 2009 ilmaantu, niin se on silti kuitenkin vielä antigeenisesti sen kaltainen. Siinä mielessä WHO:n suositus ensi syksyn rokotteeseen oli, että, sitä kyseistä, että se on sama virus säilytetään, mikä oli tällä kaudella. Influenssa AH3 on 2 viruksia. Sen sijaan Suomessa on tällä kaudella ihan yksittäisiä tapauksia. Viime kaushan meillä oli hyvin voimakas influenssa AH3-virusten aiheuttama tämmöisten muuntuneiden, jotka oli selkeästi muuntunut rokotteesta. Niin nyt meillä on näitä muuntuneita viruksia kiertänyt Suomessa, mutta rokote on nyt täksi syksyksi oli jo päivitetty, joten käytännössä se suoja sitä kohtaan on ollut myös erittäin hyvä. Ja WHO-suositus on ainoastaan nyt, että sitä päivitetään entistä paremmin vastaamaan näitä epidemisenä kiertäviä viruksia. Mutta jo pelkästään niin kuin tämä, mikä tässä oli tämän syksyn rokotteessa, niin on antanut hyvän suojan jo nyt kiertäneitä viruksia, vaikka geneettisesti siellä on 2 eri tyyppistä virusta. Influenssa B-virus onkin sitten jo sitten ihan oma tapauksensa. 80-luvun puolivälissä nämä virukset erkaantui toisesta. Ilmaantui tämmöinen Yamagata-haaran virus ja siellä on sitten siinä 90-luvulla niin tämä Victoria-haaran virus niin kuin jäi niin kuin syrjään ja Yamagata-haaran virus porskutteli useampana epidemiakautena niin, että ihan oikeasti uskottiin se, että tämä Victoria-haaran virus, niin kuin, tämä Yamagata syrjäyttää tämän Victoria-haaran virukset, mutta eipä siinä niin käynyt. 2000-luvun alussa niin Victoria-haaran virukset ilmaantui uudestaan, jonka jälkeen ne on sitten nyt kiertänyt koko ajan samanaikaisesti väestössä. Ja se on sitten se ongelma, kun meidän rokotteessa ei ole kuin 3 virukselle paikka. Eli siellä on edustettuna 2 influenssa A:ta ja sitten me joudutaan, WHO joutuu aina suosittelemaan jompaa kumpaa näistä kehityshaaroista. Ja se ei nyt aina ole sitten kauhean helppo ratkaisu, kun molemmat kiertää. Eli tämä on se, mikä meillä nyt sitten valitettavasti tällä hetkellä on
meillä on rokotteessa edustettuna Yamagata-haaravirus. Tässä ei ole montaa näitä, mutta tässä todellisuudessa ne kaikki B-viruksia, jotka nyt on tarkemmin analysoitu, on ollut juuri tätä Victoria-haara. Eli nyt tällä hetkellä rokotteen antama suoja tätä B-virusta kohtaan ei ole mikään hyvä. Mutta se, mikä tietysti pitää muistaa, kun se rokote sisältää ne 3 virusta, niin se sen sijaan antaa kyllä todella hyvän suojan A-virusta kohtaan. Ja vaikka meillä pistettävässä ei ole kuin se B3 virusta ja siellä ei ole kuin se 1B, niin kuitenkin A-influenssa-A-virus on oikeasti lähestulkoon joka epidemiakausi se valtavirus, joka on kuitenkin merkittävämpi kuin tämä B. Mutta toki parempi olisi, kun se pystyisi olemaan molemmat edustettuna. Eli WHO-suositus ensi kaudelle on, että tämä rokotevirus vaihdetaan tähän Victoria-haaravirukseen, joka on nyt muutaman kauden ollut vähän vähemmässä määrin esiintynyt kuin valtaviruksena ollut Yamagata. Mutta sen sijaan sit näissä 4-valenttisissa rokotteissa niin lisäksi on myös tämä Yamagata-haaravirus. Tämä on vaan kuvaamassa sitä, että mitä on pohjoiselle pallonpuoliskolle WHO-suositellut, ja punaisella on aina, kun on suositeltu rokoteviruksen vaihdosta. Eli se kuvaa mun mielestä erittäin hyvin sen, että influenssa muuntuu niin paljon, että lähes joka vuosi me joudutaan päivittämään se rokote, ainakin jonkun viruksen osalta. Mistä te voitte saada tietoa ajantasaisesta epidemian tilanteesta ja muista, niin THL-verkkosivulla meillä on tämmöinen ajantasainen influenssakatsaus, ja siellä on sitten eri paikkoihin linkkejä, mistä pystyy näkemään. Siellä on myös tietoa Suomen tilanteesta ja sitten myös rokotustietoa, ja sitten on myös kansainvälisestä tilanteesta tietoa. Sen lisäksi me joka kauden lopussa me raportoidaan myös viikoittain Euroopan tautikeskukselle ja WHOlle, ja kauden päätyttyä ollaan julkaistu nyt 3 kautta peräkkäin niin tämmöinen influenssakausi Suomessa, missä on niin kuin epidemiatilanteista, kiertävistä viruksista ja rokotetehosta käydään läpi. Ihan nopea sitten, onko aikaa, niin muutama slaidi ensi kauden influenssarokotteesta. Aha, täällä on näköjään poisto. Sori, joo. Eli ensi kaudelle kansallinen rokotusohjelma tarjoaa pistettäväksi rokotteeksi Influvacci, jossa vaikuttavana aineena on pilkotut influenssavirukset. Tätä se tarjotaan kaikin ikäisille, mutta sen lisäksi, kuten tälle kaudelle, niin myös on tarjolla 2-vuotiaille on tarjolla fluenssatetranenasumutetta. Ja tämän etuna on tämän fluenssatetranet. Siinä on nyt edustettuna kaikki 4 tällä hetkellä epidemisenä kiertävät virukset, molemmat influenssa-B-virukset. Ja ero siihen, mitä se on tässä, niin siinä on kyllä käytettynä eläviä heikennettyjä viruksia, kun tämä on sitten taas inaktivoitu rokote. Kenelle maksuton influenssarokote? No, nämä, kenelle kuuluu tämä maksuton, on sama kuin tälle kaudelle oli. Eli siis maksutta ne, joiden terveydelle influenssa aiheuttaa oleellisen uhan tai joiden terveydelle influenssarokotuksesta on merkittävää hyötyä. Tässä on luettelo siitä, en käy sitä nyt tässä ajanpuutteen takia sen tarkemmin. Mitkä vaikuttaa tähän suojatehoon? Rokotettavan ikä ja terveydentila, aiemmin saatu suoja, onko sairastanut tai saanut rokotuksen. Pitää muistaa, että rokotteen antama suoja on yleensä vain vuoden kestävä, tai että se heikkenee siinä vuoden päästä. Sitten myös rokotuksen ajankohta, valmisteen ominaisuudet, rokotevalmistaminen, mutta erityisesti tämä rokoteviruskantojen ja kiertävien viruskantojen yhteensopivuus, missä on tässä aiemmin mainitsin jo. Jonkin verran sitten käydään, mitä me tällä hetkellä tiedetään tämän kauden rokotteen tehosta. Pienillä lapsilla, 6-35-kuukautisilla, on todettu, että se torju 60% laboratoriovarmistetuista influenssa-A-infektioista ja vähensi 60% influenssasta johtuvia terveyskeskuskäyntejä. Vastaavasti luvut tässä vanhemmassa ikäluokassa 65 vuotta täyttäneillä niin torju 53% laboratoriovarmistetuista influenssa-A-infektioista ja vähensi 61% influenssan takia
influenssasta johtuvia terveyskeskuskäyntejä. Nämä on vain näistä ikäluokista pystytty laskemaan nämä alustavat tiedot, koska sitten taas meillä ei ole kunnolla tietoa näistä esimerkiksi työikäisistä tai rokotuksista, jotka on annettu tuolla yksityisessä terveydenhuollossa, koska nämä tehoestimaatit on laskettu kansallisen tämän rokotusrekisterin tietojen perusteella. Eli käytännössä voi sanoa, että rokoteteho on erittäin hyvä ollut koko kaudella niin influenssa-A-virukselle, mutta että valitettavasti ei voida kyllä kehua tehoa tai teho on huono tällä hetkellä kiertäviä influenssa-B-viruksia vastaan. Mutta kiitoksia. Siinä on tämmöinen influenssavirus sitten omat tehtynä kaikki ne ominaisuuksineen. Jos on jotain kysyttävää, rokotekysymyksiä, Hanna Nohynek on täällä, hän voi vastata niihin kysymyksiin, itse voin vastata muuten influenssaan. Kiitoksia Niina, ja mä aloitan kysymällä, että miksei siihen pistettävään rokotteeseen saada niitä molempia B-komponentteja mahtumaan mukaan? Haluatko Hanna ottaa? Kyllähän niitä on saatu sinne ja Yhdysvalloissa esimerkiksi on nelivalenttinen influenssarokote myynnissä, mutta valitettavasti Suomi kuuluu siihen periferiaan, jonne näitä nelivalenttisia pistettäviä rokotteita ei ole vielä tuotu, eikä ainakaan nyt näköpiirissä ole, että me tähän seuraavaan hankintakilpailuun, joka sitten avataan taas 2-3 vuoden kuluttua, niin sitä välttämättä edes saada. Eli se on rahakysymys? No se on rahakysymys siinä mielessä, että firmathan tietysti menee sinne, missä markkinat on isot ja missä rokotteita annetaan paljon. Ja silloin, jos me katsotaan maailmaa, niin silloin se on läntinen maailma, Yhdysvallat, Australia, Kanada, jotka eniten influenssa rokottaa ja joista firmat tietää, että ne saa sitten rahoillensa vasten. Että me valitettavasti kuulutaan niin sanottuun kolmanteen kategoriaan, että meidän markkina on hirveän pieni ja meidän rokotuskattavuus on huono niihin verrattuna, vaikka me ollaan itse sitä mieltä, että se tällä hetkellä on jo rupeaa olemaan jo kohtuu hyvää, että ylöspäin ollaan menossa. Kiitos. Oliko sitten muita kysymyksiä? Reippaasti vaan nyt, kun asiantuntijat on paikalla, se on influenssaan liittyvää, mitä tahansa siellä ole. Hei, mä oon joskus miettinyt semmoista, että minkä takia se Fluence Tetra on vaan lapsille, että miksi sitä ei voi aikuisille. Hyvä kysymys. Fluence Tetra on Yhdysvalloissa lisensoitu 49 ikävuoteen asti, siis 2 vuotta viiva 49 vuotta. Euroopan lääkeviranomaiset on ottaneet kannan, että se on vain 2 vuotta viiva 17 vuotta. Että heillä on erilainen näkemys siitä olemassa olevasta datasta. Huoli on se, että jos elävää heikennettyä annetaan ihmisille, jotka on jo muodostaneet paljon vasta-aineita influenssaa vastaan, niin se ei vaikuta niin hyvin. Sehän perustuu siihen, että se sumutetaan nenäonteloon, siellä se stimuloi vasta-ainetuotantoa. Jos siellä on jo valmiiksi paljon vasta-aineita, niin ne vaan neutraloi sen rokotteen eikä saada riittävää suojaa. Tämä on se syy, minkä vuoksi Euroopassa on otettu vähän kriittisempi kanta. Mutta olet oikeassa, että sitä voitaisiin antaa 2 vuodesta vähän ennen 18 ikävuotta oleville. Mutta meillä ohjelmassa tällä hetkellä asetus sanoo, että me annetaan rokotetta 6 kuukaudesta 35 kuukauteen. Ja siinä ikäjanassa, niin silloin se on indisoitu vain 2 vuotiaille. Tästä se tulee. Me ollaan ostettu sitä nyt 22 500 annosta myöskin tuolle tulevalle kaudelle. Jos se menee hyvin, niin tietysti sitten me voitaisiin sanoa, että ostetaan sitä myöskin riskiryhmään kuuluville, koska siinä on suoja näitä 4 virusta kohtaan. Eli se olisi heillekin parempi vaihtoehto. Mutta että tässä taloustilanteessa on ollut hirveän vaikea perustella mitään uusia budjettilisäyksiä. Oliko vielä kysymyksiä influenssasta? Siellä oli. Fluenssin alaikäraja 2 vuotta on tullut siitä, että kun sitä annettiin alle 2-vuotiaille, niin heillä
rokottamisen jälkeen tulevat hengitystieoireet lisääntyivät, eli tämmöinen vinkumisen tyyppinen taudinkuva oli heillä jonkin verran lisääntynyt, ja tästä syystä niin valmistaja ei sit halunnut lisensoida sitä yhdestä vuodesta eteenpäin, vaikka monet lastenlääkärit olivat sitä mieltä, että sen ihan hyvin voisi lisensoida, koska nämä on kuitenkin alttiita saamaan vinkutautia joka tapauksessa luonnon influenssan yhteydessä, mutta tämä on nyt sitten se kompromissi, mikä on tullut. Siellä oli vielä kysymys. Onko tässä influenssarokotuksessa raportoitu näistä haittavaikutuksista? Onko niitä seurattu jo, kuinka paljon on ollut niitä haittavaikutuksia? Kaikkia haittoja seurataan. Te siellä olette avainasemassa, kun haitta tulee tietoon, niin silloin, varsinkin jos se on odottamaton ja vakava, niin me toivotaan, että te lähetätte siitä ilmoituksen tai soitatte meille THL:ään. Se on niin sanottu signaaligeneraatio, ja sitten kun sieltä nähdään joku odottamaton haitta, niin sitten sitä voidaan hypoteesin testauksella tutkia eteenpäin, esimerkiksi rekisteripohjaisena tutkimuksena. Nyt influenssarokotteista vuosittain me saadaan satakunta ilmoitus. Se on ihan odotettua. Siellä on kuumetta, allergisia reaktioita, saattaa olla pyörtymisiä, saattaa olla influenssan tyyppistä tautia. Kaikki ne tähän asti meille tämän kauden aikana tulleet ilmoitukset on ollut hyvin pitkälle samanlaisia, mitä aikaisempina vuosina on ollut. Siellä ei ole sillä tavalla ollut mitään uutta ihmeellistä. Me kerätään niitä, me välitetään ne Fimealle, Fimea raportoi ne Euroopan lääkeviranomaisille, mutta ei sinänsä käynnistä mitään erityistä tutkimusta siitä, että olisiko nyt käytössä olevat rokotteet niin turvattomampia kuin aikaisemmin. Eli meidän viesti on, että käytetyt influenssarokotteet on turvallisia, toki ne aiheuttaa haittoja joillekin, ja niihin haittoihin varsinkin vakavaan anafylaksiaan pitää joka rokottamiskerralla varautua. Mutta kun mä ajattelin, kun nämä rokotukset vaihtuvat, kun toi asiantuntija esitti, kuinka niin kuin ne nopeasti on tutkittu täällä Suomessa, kun ne tulee muualta, kuinka niin kuin on varmistettu niin nopeasti? Siis tarkoitatko se, kun virukset vaihtuu? Niin taas joo. Kuinka niin kuin on tutkittu niin nopeasti, miten se vaikutus on näitä vaikutuksiin? Se rokotteen peruskompositiohan pysyy samana, se resepti, millä se tehdään, että se virusantigeeni vaan vaihdetaan. Se vauhti, millä se vaihdetaan, niin on niin nopea, että siinä ei ehditä tekemään mitään tehotutkimuksia. Firmoilla on raportointivelvollisuus näistä turvallisuustiedoista, immunogeenisuus, turvallisuustutkimusten pohjalta ja pienistä määristä tutkittavia, muutamista tuhansista näitä raportoidaan lääkeviranomaisille siinä vaiheessa, kun se on sekoitettu uudestaan. Mutta mihinkään isoon teho- ja turvallisuustutkimukseen ei influenssarokotteilla pystytä menemään, koska se vauhti on niin nopea. Ja mä voisin sanoa sille, että sehän on se juuri se ongelma, että kun me joudutaan tekemään se, WHO joutuu antaa suosituksen jo helmikuussa, jolloin meillä on vielä pohjoisella pallonpuoliskolla käytännössä epidemiakausi päälle, niin sitten meillä saattaa tulla se muuntunut virus ilmaantuu juuri sen suosituksen jälkeen, ja tämähän meillä kävi just niin kuin viime kaudella, jolloin meidän rokotevirus ei vastaa sitä, mikä kiertää epidemisena. Mutta nämä on nämä tuotannolliset syyt, ja se, että pystytään tuottamaan turvallista rokotetta, niin se pitää tehdä riittävän ajoissa. Toivehan olisi, että me saataisiin sanottu universaali influenssarokote, mikä tarkoittaisi sitä, että siinä olisi löydetty sellainen proteiini, joka on kaikille influenssoille yhteinen. Mutta tämä on ollut hyvin haastavaa, eikä siinä ole toistaiseksi vielä onnistuttu. Eli me joudutaan menemään tällä tavalla, että joka kaudella lähes tulkoon, niin se antigeenikompositio vaihtuu. Ja tämähän voi olla niin, että se jopa vaihtuu jo eteläisellä seuraavan kerran. Se ei suinkaan ole välttämättä. Se virus on niin nopea muuntuma, että huomataan, että eteläisellä on jo uudenlainen. Ja ne suosittelee seuraavaksi kaudeksi. Koska niiden pitää aina ajatella, kun ne tekee sen suosituksen, että ne suosittaa niin kuin melkein vuosi taaksepäin. Tai eteenpäin, anteeksi. No niin, kiitoksia Niina ja Hanna. Mä luulen, että me siirrytään ohjelmassa eteenpäin.